Yeah. Hyvää huomenta ihmiset, hyvää sunnuntaipäivää, kaunista kesää. No hyvää, kyllä voisi sanoa jo kesäpäivää. Ja nyt ollaan kulkee jännä äärellä, siellä on vene vuottamassa railerissa ja saako veneen vuotettua, onko jäätä rannassa. Ei pitäisi olla. Pääseekö vähän jo vetämään, muistinta vetämään tuohon lähelle ja muutaman vapaan me siitä otan ja semmonen siimajen oikaisun reissu tuossa käymään checkerit tsekkaamassa ja toivottavasti vehke toimii. Vielä on iloinen mieli, mutta se saattaa helposti tuossa hyytyä, jos jotain probleemia tuloa, niin se kääntyy siinä nopeasti, mutta toivotaan parasta ja kohta työ näette, miten tässä tulee käymään. Mennään kahtomaan. Niin, ja hei, tuossa myös kuvasin noita vieheitä, sun muuta kalustoa, mitä veneessä mukana, niin kahotan ne siinä samalla. Niin. En tiedä missä järjestyssä, mutta mennään kahtomaan jotakin. Mommi, siinähän se on. Ready to go. Muutama vapaa sitä mukkoja. Niille sitten kokkeilla. Ai, ihmiset hyvät. Täällä sitä mennään. Tohatsu on käynnissä, vehke toimii, pari vappaa tuossa tosissaan mukana. Niin kuin näette, jäälauttoja on aika paljon paikotellen. Sitten taas tuolla Olavinlinna suunnalla ja tuolla takana, niin tuolla ei näyttäisi olevan niin paljon, että katsotaan mennäänkinkö sinne nyt sitten. Sinne nyt sitten parilla vavalla pyörimään. Samalla tässä luotailen ihan mielenkiinnosta, että missä näkyy mitäkin. Kommentoikohan tuohon alas, että ootteko käyttänyt uisteluhommissa, kenellä nyt tämmönen normi vanha ja nykyään vanha ja louran se perus 2D luotain. Tää on huukin chirppi. Chirppi tämmönen, niin ootteko tuo uistelussa käyttänyt ihan vaan tuota automaattiasetusta tuossa luotaimessa. Joo. Lämmin on. Varmaan joku 10 astetta vielä ollaan tässä aamupäivän puolella. Puolella rannasta oli jäät hävinnyt hyvin, mistä vene puotettiin. Ja iltapäiväksi näyttää 3-14 astetta lämmintä ja aurinkoa täydeltä taivaalta. Ja niin kuin näette, täällä on aivan peilityyni. Enpä ole vielä kahtonut, joo. Just jolahti mieleen paljon V-lämpö. 1,92 tienoilla. Sen mietin, että kallaa ei varmasti saada tällä reissulla, mutta se ei ole se tärkeä asia, vaan nyt nautiskellaan tästä kelistä ja avovesikaus on auki. Ai hyvää ihmettä, on ihana tunne. Ai saakeli, tää on jotain niin parasta. Joo, tänään muutama tunti vetoa otin tuossa pari vappaa mukkaa. Jos jäälauttojen tähän ei uskalla vettä esplanareilla, niin laitan tuohon vaan sivuille yhdet ja pellään vaan niillä. Ja sit arvelin tuossa, että uittelu on sitten ihan mielenkiinnosta, niin kokeilee erilaisia vieheitä ja kahtoo vähän uinteja ja tämmöstä. Kommentoikaa myös, että mitä vauhtia olette lohta vetäneet tässä alkuvuodesta. Ihan jäittelähön jälkeen oikeastaan. Nyt vesi on kyllä niin kylmä, että en kyllä usko, että ihan vielä pahemmin tapahtumia tulee. Eiköhän tuolla vapun tienoon jo, kun vesi V-lämpökin vähän tuosta kohoa ja häviää nää jäät täältä ja pääsee kunnolla vetämään, niin kyllähän se on huippuaikaa tää kevät tuohon lohihommaan. Kommentoikaa mitä vauhtoja vajatte.
peltiä kautta vaappua loheille alkuvuosta. Sitten semmonen juttu, että arvelin tässä nyt töitten jälkeen olisi ihan hyvin mahdollista aina sitten käydä tuota niin jikittelemässä. Niin. Tuossakohan kalastajan kanava, niin aika heikollahan tuo taisi olla kalat vielä. Oli aivan siellä täällä sikin soki. Ei oikein saanut vissiin mittaselevää, missä se kunnolla tähän aikaan on. Ei se ehkä siihen hommaan vielä ihan paras ole, mutta... Mutta. Tuossa viikon pariin päästä. Eiköhän tuota ensi viikollakin voisi joku päivä töitten jälkeen. Niin ihan nyt noita vaan jikittelemään enemmän ja enemmän. Viikonloppuisin vaikka sitten käy päivät aina vetämässä tuota uistinta ja lohihommia. Ja sitten tietysti kun loheveto loppuu, niin sitten se jikailu alkaa siitä. Mut nyt tää alkuvuosikin olisi hyvää aikaa, tää kevät tuohon jikihommu, niin pitää sitäkin vaan touhuta enemmän. Mutta aivan mahtavaa. Tää on nyt mahtavaa. Mahtavaa homma ja tarkenee vielä täällä. Semmosta. Joo. Siinä on meidän Dohatsu. Dohatsussa sähkökiippi. Hyvin rokkaa, ei mitään. Ei mitään ja... Dohatsu on ollut hyvää kyllä. Ei siinä mitään. Tääkään ei oo mitään maksettua mainosta, vaan ihan vaan kerron mietteitä ja kokemuksia. Joo, täällä ei olekaan niin paljon jäätä. Saatetaan päästä tuonne ihan hyvin jo veteelle. Kuvaillaan ehkä jotain tuommoista lyhkästä pätkää tähän, ei sen ihmeempää. En usko, että kaloja tulee. Jos nyt mitään tapahtumia tulee, niin kuvaillaan sitten, mutta vietetään komia päivä täällä. Komiassa kelissä ja nautiskella. Niin. Kiitos kun katsoit videon. Kireitä kaikille avovesikauteen. Hyvää kevättä, kesää. Tilatkaa kanava. Laittakaa kommenttiin, millaisia videoita tehdään. Nyt on tulossa jikailua, lohenvetoa, vähän kaikenlaista. Näillä eväillä jatketaan. Ei mitään, palataan. Se on moro. Kyllä vaan, on siellä toinenkin porukka vaan vetämässä. Kyllä. Ilmi antakaa itsenne kommenttikenttään. Mikäli katsotte videon ja tunnistatte itsenne. Joo, eihän meikäläisellä tässä kun laitoin kaksi vaan puolelleen. Laitoin Edwardia ja Pekan aluhoukkariin. Siinä nyt on ainakin peltihommia aika toimivaksi todettu ja näitä tintin peltilöitä. Niillä nyt ei ole hirveästi mitään isoa kallaa tullutkaan. Se on miten sattuu vaan kohdalle. Mutta tää on hyvä tää tinttiuistimen tämmönen pakki. Tämmönen salkku mihin saa hyvin laitettua noin. Vaikka raksihuput tai muut. Sanokinhan sit tuota, mihin sais nuo houkutuslevyt fiksuun, miten mukkaan. Varmaan se olisi tommonen salkun tyylinen sekki sitten hyvää, mutta aina kiiritetty nuo tapsit vaan siihen houkkariin ympärille ja sit se vähän sikkuralla. Niin jos on mitään hyvää vinkkiä, niin heittäkinhän sieltä houkkariloitte säilytykseen.
Otahan vähän se. Siinä on sitten painoa. Kaikenlaista painoa, mutta näin alkuvuostahan me mennään ihan näillä pienillä, vähän niin kuin roskapainoilla loppu- ja alkukaudesta. Kauasta, että kuha hommia sitten kesällä otetaan noita isompia puntteja vasta mukaan. Ja joskus nyt pitää porrasta, niin saattaa käyttää, mutta pääsääntöisesti näin lähestää mennään. Mennään nyt, kun tuonne lähetään. Ja vaakkuhan sitä pääsääntöisesti tuo varmaan vejehtyy. Sitä nyt on tuoreempana uutuutena näitä purhusalakoita. Niitä ei vielä hirveästi kerännyt viime vuonna uittamaan. Ja tuossa on tuo se kala Iisa vai mikä se oli nimeltä. Annetaan niille vähän aikaa. No sitten on Edvardti. HP-vaappu. Peltilöitä löytyy. Siinä on Edvardin peltejä. Näillä on tullut hyviä. Se on tää. On nää siniset värit. Siniset värit rock'n'roll. Rock'n'roll ja... Ja... On tinttiä. On tinttiä. Sitten nää oli tosi kova juttu tuossa syksyllä. Elikkä AIK Bytesin nää kaksi mallia. Oliko ne nyt hotta ja pinta poikanen, jos oikein muistan. Oikein muistan, ne taitaa kuumimmat pelit olla vielä noissa vapoloissa kiinni. HK varmaa. Tuli HK varmaa tosissaan testaa, tuo oli niin houkuttavia värejä, niin kokeilin. Ja nekin oli kyllä tosi tehokkaita tuossa syksyllä loheille. Sitten on tuota Edvardin lohimallia yksi koukkusena, kaksi koukkusena. Siinä on kovia pelejä. Lisää Edvardti on hyviä värejä. Tässä tosissaan se sikaarimalli, mikä tuossa aikaisemmalla videolla maalattiin. Vähän isompana kuoren väri. Ja että kalustoa kyllä viehettä löytyy. Ja kuumimmat pelithän ne on siellä vielä vissiin viime kaavalta vapoolossa kiinni, että ne pitää käydä vielä läpi tuossa. Mut kyllähän se varmaan, että tuota vaappuutuloa nyt vejettyy sitten enemmän. Että noita nyt sen verran on ja isommat kalakontaktit on kumminkin noihin vaappuihin tullut. Ja taitavat vaapun valmistajat on nähnyt aikaa ja tehnyt todella upeita värejä ja on vaikka minkälaista. Niin peltilöitä on vetänyt jo sen verran paljon, että eiköhän anneta aikaa nyt noille kotimaisille käsin tehdyille vaapuille ja päästetään ne tuonne lumoamaan lohikalaa. Sittenhän me viime syksynä hommasin näissä ghostit. Että nää on nyt sitten neljä puolelle. Ja sit jos nyt haluaa vielä pelleillä, niin siinä on nuo yhdet tuota HK-leviplaanarit, mut kyllähän se vähän liian täyteen tuo meikäläisen paatti tulos. Jos noita käy vielä kikkailemaan. Joo, tää on tämmönen tarvikeboksi, mikä meikäläisillä pyörii tuolla vennessä mukaan, että siinä on sitten kaikki näin. Ja sittenhän ne tahtoo nuo hookkaritkin olla tuolla seassa pyörii ja ne on aina ihan sekaisin sitten joka paikassa. Niin niille pitäis keksiä joku. Mulla tossa on tuommoinen, mihin saa... Mikähän se on tapsiloille tarkoitettu, semmonen rullo, mihin saa tapsit pyörit tänne, mutta... Niin, no onhan se tietysti, jos pyörittää peleitä tapsit siihen.
missä lukot ja muut valmiina, niin vesille vasta nykään se on levyyn kiinni ja vavaanpiehän kiinni, niin onhan se tietysti yksi vaihtoehto. Just tuli mieleen se. Vieheitä on sen verran paljon nyt lohikalalle, että on niinku ihan pyrkissä aina mitä sitä vetäisi. Kyllä niistä nyt aina se jokunen on semmonen oma se semmonen suosikki, minkä siellä haluaa aina pitää. Mutta. Niin paljon on hienoja vaappuja ja varmasti hyviä, että tiedä aina mitä sitä lähtisi vetämään.